Lindan toinen Honda on vähän hankalanpuoleinen juttu ollut. Mutta tuossa olisi nyt uusi käänne asiassa, että siihen olisi moottori tiedossa. Tosin ei vielä tiedä, että onnistuuko kaupat ja se on aika kaukanakin se moottori ja vaihdelaatikkokin olisi tarjolla. Eli olisi semmoinen aikomus, jos se onnistuu, niin vaihdetaan tähän sitten se alkuperäisen kokoinen moottori. Ja sitten ei tarvitsisi sitä muutoskatsastusta tehdä. Mut sitten tarvitsisi tietysti se korimittaus vielä kuitenkin tehdä. Että riskitekijöitä riittää. Mut Linda ei anna periksi. Käydään se vaihtoehto nyt tässä vielä läpi, jos onnistuu. Mitään takeita ei oo. Tarkoittaa sitä sitten, että mikäli se moottori tähän saadaan, niin otetaan toi nykyinen pois siitä ja vaihdetaan sitten se pienempi kone tilalle. Ja olen sitten lupautunut sitä jo vaihtamaakin, niin saadaan sitä Linnan kanssa mukava pikku askartelu jollekin viikonlopulle sitten. Mutta tosiaan tällä hetkellä on se, että sinne pitäisi se ABS sitten asentaa. Ja se on haasteellisempi kuin moottorivaihto. Ei se mahdoton ole sekään, mutta joo. Saa nyt nähdä. Voisi toi kiva saada sitten niinku maaliin tuokin homma, mutta haastetta siinä on riittänyt. Niin. Kissa on hommassa mukana. Joo. Jaha, vaimo. Vaimo henkisesti valmistautuu uuden videon tekemiseen. Sitten meitä odottaa täällä tämä Toyotakin vielä. Siinäkin. Kovasti tekisi mieli päästä tämänkin kimppuun, mutta jaha, siellä on roskaa tullut taas. Tää pressupetti. Eikä minä laiskana ole viittinyt uutta kehittää siihen. Eiköhän sekin jossain vaiheessa oteta työn alla. Korvettakin on vielä kesken, täytyy se öljypohjan tiivisten vaihtaa ja Audi on kesken ja PT:ssä oli se pikku vika. Kyllä näitä riittää. Mut joo. Semmonen on tuo Hondan tilanne tällä hetkellä, että ei ole heitetty pyyhettä nurkkaan niin sanotusti. Vaikka vastoinkäymisiä riittää.